tulla Myyrmäkeen, missä ammuskellaan joka vuosi. Täällä on ammuskelui, tiedätkö, yhtä usein kuin Suomessa sataa lunta, eli aika paljon. Täällä nytkin mä otan erittäin ison riskin, tiedätkö. Täällä on henkivakuutus on ihan eri. No mihin me ollaan nyt menossa? Nyt me ollaan menossa mäkkiä vähän lihomaan, tiedätkö. Ei oo. Ja semmoista tulee Fat Mills, on mun uusi hahmo, mikä tulee ensi vuonna. Niin pitää valmistautua sitä varten. Ai, mennään. Tän auton mä ostin huumerahoilla. Ja mä sanon, nää vittu Myyrmäen bussikuskit on vitu hullui. Toikin menee jotain vittu oikeesti 6-70 vittu 40 alueella legitisti tossa edessä. Mut hei, tää Myyrmäki, täällä ei mikään säännöt oikein päde. Poliisikaan ei uskalla tulla tänne, tää no go zone. Poliisit ei tuu tänne alueelle, sä voit olla vapaasti täällä. Lamborghini, Lambo, lässä ei sippa liimi, valot kiinni, wait. Täällä ykköstiimi, otta kiinni, et saa. Tuli näyttää sille, mitä homma paukkuu niin kuin vitu isis terroristi. Mä sanon pelikainen PT on pahinisti. Anna mä esittelen itteni. Meitsin nimi on Swagguy, a.k.a. Tiger Woods, a.k.a. Suomen paras kuvaaja. Ei kuuntele ensinnäkin näyttää sun Tiger Woods, sit mä jostain sun tiedä. Mä leikkasin mun hiusta vittu alasta. Semmonen, että vittu somali, vittu äijä. Joo, äijä. Meidän tube-juttu on käynnissä vasta. Me ollaan vasta ottamassa tuntumaan tähän juttuun. Ei kuuntele koko tämän ajan, mitä mä oon kuvannut tästä videota. Mä oon miettinyt vaan yhtä, että haluatteko te kaikki tietää, mitä mä oon miettinyt? Mis vittu tää äijä silmät on vittu? Mis tää äijä silmät äijä? Miten mä voin ajaa? Miten sä voit vittu ajaa? Mä otan kameraa ja mä ajan samaan aikaan ja mulla on hiukset silmiin edes vittu. Mä sanon, mä next level äijä, okei? Okay? Mä oon yliluonnollinen tyyppi. Mulla on LSD vaisto, mä on niin paljon LSD töverit. Mulla on kolmas aisti tullut aisti, mulla on kolmas silmä. What? Näin se homma menee vittu. What? Tähän ei se homma mene, veli. Mulle se on tarvitsen olla käsi ratissa, mitä tää auto menee itse. Ai! Oho! Tässä me ollaankin. Me ollaan mun toisessa talossa. Tää on vähän tää isompi, tiedätkö, talo. Täällä missä me bileet ja kaikki pidetään. Tää on se paikka, missä mä tuun arvostelette ja paskat biisit. Okei. Okay. Mä toivon oikeesti, että siellä on hyviä biisejä oikeesti. Mä toivon rehellisesti, että siellä on oikeesti hyviä hienoja potentiaalisia biisejä. Semmosia, missä mä voin vaivaa, tiedätkö, hyviä tälleen. Katsotaan, mitä täältä tulee. Mä en ootteko te valmiit? Te ootte linkittänyt sikana mulle biisejä. Ja tänään me otetaan selvää. Eka biisi, mikä mulle lähetettiin, on Jake Dennis Vuohi-niminen kappale. Kuulostaa kovalta. Katsotaan mitä sieltä tulee. Se vittu tää YouTube ei toimi. Mitä tap to check your network? Tää on niin paska biisi, että vittu tää ei suostu soittaa tätä. Sori, se homma jäi siihen. Fuck you, sun vittu vuohi biisi. Seuraava biisi. Eti Trap House Kari YouTubesta. Katsotaan. Joo, mitä pitu manausta toi on? Siis mitä pittu oikeesti? Tää nyt tää joku 9-vuotias, korkeintaan 9-vuotias. Mitä pittu? Hyvin tää alko. Nyt oikeesti jotain tasoi tähän. Siis tää sovisi jonkin tasoi, tiedätkö, lafkalle tää vitu artisti. Tää ei enää vittu enempää tuommoista paskaa. Okei, hei, seuraava biisi. Asenne Rek, Kovane. Tää kuulostaa vitu kovalta, koska tää biisin nimikin on Kovane. Ja tää kuva tässä on vitu kova. Katotaan. Ai mestoille, mitä? Kovane. Men on niin hullu. Et laita sut pöihin, en dolla ei halla. On kovane alla, ei ajatella seisalla. Tarvittus
tuskailla. Jos ei kondis tilas se suotta, kyydis 5 000 viime vuonna. Okei, tää on liian... Kuuntele, tähän tarvii paljon enemmän energiaa. Mitä? Tu kovane. Nyt sun pitää vähän koventaa sitä sun tasoa. Okei, katsotaan mikä seuraava on. EP Suorama musiikkivideo. Tää kuulostaa erikoiselta. Mä uskon, että tää voisi olla... Musiikkivideo! Kato, tässä näyttää olla ihan joku aikuinenkin tässä musavideo. Jos sä suoramalle astut, niin anna tulla, mut enemmän betonikaa. Ja mä tiiän, mun se ei jengi kyllä riitä. En mä saa mitään selvää, mitä sä räppäät. Okei, me saatiin SoundCloud-linkki. Aina kun se on SoundCloud-linkki, sä tiedät, että sieltä tulisi jotain vitu crazy shittia. Ja muistakaa, kuka Snappy Kingi, Slimmiil. Okei, 50K päivässä kattoi. Easy. Biisin nimi on Ime Diggi Horo Feet Fuck Ops 69. Mä tiedän nyt jo, että tää pitullit biisit, pelkästään tämän nimen perusteella. Ime Diggi Horo Feet Fuck Ops, jo vitu kova kuva. Tää on pakko olla vitu banger. Jos tää ei oo banger, mä pettyn vitun pahasta. Kuunnella. Tää on vitu kova! Mä tiesin, että tää on kova, tosta nimen perusteella. Täällä ei ole tulevaisuutta, rappigame. Nussi, muuton mä poro, mulla on 8 horo. Hei, en niin lailla sana, moro poro. Nuori rikas pakkitili, on mun lempi biisi. Pakkopsin kaa, blogien back, stakel, easy. Meillä on rahaa pakkitilil, on kato toikin piilaa. Mummissi, valini, sillä päin. Mä pystyn olla lopettamaan tätä biisiä. Mun koksu maksu satasen, vittu täällä on hyvä riimei. Äijä oikeesti, ottakaa tää biisi haltuun nyt heti. Ime Diggi Horo. Vittu kamera kyllä. Ottakaa mutkin tähän fiitti ensi kerran. Hei, tää on vittu kova biisi oikeesti siis. Vittu, ennen kuin mä aloitetaan, mun on pakko pistää tää heti mun SoundCloud favorite. Seuraava biisi on Juumeli, mitä sä tiedät? Se flexaa sillä, että seksikäs suhla on mainostanut tätä biisiä. Eli se on pakko olla sen mielestä hyvä. Kuunnellaan. Mitä sä tiedät, jumbeli? Hei, oikeesti. Mitä? Tää on niin tämmös vitun nisti junttipaska. Hei, oikeesti. Tää on niinku 2000-luku, tiedätsä, niinku skandaaliaikoi, tiedätsä. Ei mitään tämmöstä oikeesti. Se oli siinä toi biisi. 100 € koksuu. Okei. Okay. No niin, tää biisin nimi on Jaltsi Boy The End. Kato toi kuva. Tietää jo nyt, että tää tulee olemaan tosi hyvä biisi. Mä olin äijä, kelle ei ollut mitään, kun oli. Kaikki mun silti halusi lisää. Se oli se yksi päivä, heitä tivaa läppä. Laita sille biisi, oli vaan siinä voi sanoa, laita laini kompiksen. Ai no niin. Okei, Hemeloos Perusmeikä on biisin nimi. Tsekataan mä oon valmis bailaa oikein. Onko tämä hyvä? Oho. Sexy time. No niin, nyt lähtee. Hemoloossi taas vittu mikini mikiseitä sikini sikkisetti. Jei oo päissä niin ja litkin uutta huikkaa hinni. Radalla ollaan perus meikä. Hei, tää äijä joku likasen peten, tiiätsä, pikkuserkku oikeesti siis. Tääkin on tämmöstä, tiiätsä, tommosia, tiiätsä, naamattomia tyyppejä, jotka siellä jossain nistiluolassa, tiiätsä, tekee näitä biisejä. Ei tämmöstä oikeesti, ei. Me ollaan CSGO-räppi. Kato tätä vitu. Bäm! Mä otan nyt pakkaa. Niin pystytti mieltä nyt vaan. Kuunnellaan. Sä otetaan tähän Lil Wayne ja Gucci Mane biittiin, katsotaan. Let's fucking pitäis mä sun ladata se Fortnite, bro. Mulla on Black Nighty. Kuules kiinni multa lönendustis. Hei, oikeesti. Pysy siinä pelaamisessa vaan, älä enää tee, tiedätkö, rappibiisee. Okei, okay. Tää biitti kuulostaa kovalta. Tää tulee bänge, mä tiedän jo nyt. Tää sanoo ku Bey, Blay, Bey, Blay. Katsotaan, onks mä oikeet. Hita dama keku Beyblade. Kone tippu sentä Mayday. Mulla on muji, mulla on Layday. Sun muja dumb pela Heyday. Ei. Ei, lata lipa extendo. Ota liput lähen lento. Ota golden tai vento. Kuuntele. Sulla on hyviä juttuja tässä, mut oikeesti
vähän panostaa tuohon miksaus- ja masterointilaatuun. Ah, sponsored by Red Bull jengimme mun pullia. Joo. Mikä tää osoite on? Hamppukuja 420. Mitä? Hamppukuja 420. Ei, nyt tuli hukas bro. Uusi viisi. Tää sano mulle, et tuu pettyy. Katotaan. Mikä? Hukas bro. Et tuu pettyy. Se sano mulle. Katotaan. Hukas. Kuunnellaan. Okei. Okay. Kuka? Sun on parasta pitää sanassa, sä saatat mä en tuu pettyä tähän biisiin. Kuka? On vittu bro, ja mä sanon no. Ja sä vastat jo, ja mä huudan bro. On vittu bro, ja mä sanon no. Ja sä vastat jo, ja mä huudan bro. Tää on catchy. Ja sä vastat jo, ja mä huudan bro. Mulla on rahaa vaikka vittu broke, yeah. Jotkut aina sanoo, että aina rahka. Niin on, mutta kuuntelen mä vaikka juokse. Ja rahat tulee mun luokse. Ja tulla rahaa huoriin niinku toiset. En jätä mitään, mä muista niitä luulet. Hyvät sanat aina. Silloin kun puhuu, et sä kuule ja muut. Vaikka tuulee, niin kaikki jää aina mulle. Mä siin, pankis, lainaa. En tarvii, ei oo enää mitään pankis. I'm broke, enkin lainaa. Tää on Tuo oli hyvä biisi. Muumipapan seikkailut, Melvi X Ori, Mökkilife EP. Tää kansikuva aika hullu, Leija. Pakko myöntää tähän kansikuvaan. Musta tuntuu, että tähän kansikuvaan panostettu enemmän kuin tähän itse biisiin, mut katsotaan. Äijä, hei, ette te voi pitää noin pitkää intro, että minun 30 sekuntia, tää ei vieläkään alkanut. Tuosta tulee miinuspiste. 35 sekuntia, sit vasta biisi alkaa. Kuuntele mukaan ja riin, laita muijan pelin kiin. Nosin vaan sun vaimo niin, lähin vittu helvettiin. Mitä? Vittua! Oksen siimeä sille naurettiin. Häh? Ei, pois. Okei, seuraava biisi, Lean Main, lupa. Kuunnella. Okei. Aha. Please, ei pitää 35 sekunnin introa tässäkään biisissä, mä toivon. Mä toivon, että se alkaa ihan 5 sekunnin sisään. Katsotaan. Okei, kuulostaa aika professionaalinen näin alku. Tuntuu, että nää osaa oikeesti niinku käsitellä vokaalia sit paljon. Liini, pulla, tuli ines kenen ilman lupaa, kova. Ei, et sä voi esittää tommoset kovis, kun sä oot oikeesti tommonen nössö gamer boy oikeesti. Ei, älä tee mitään, tuut kova. Miten sä tuut kova? Tuolla kun biisillä sä tuut kovaa. Vittu, et sä et tuu kenenkään vittu, sun vittu muna ees pysy kovana vittu. Mitä sä vittu selvi... Tää saattaa olla se, mitä me ollaan etitty tässä viimeiset puoli tuntia. Oho, täällä on musavideokin, oi. Tässä on hyvät arvostelut. Mä luotan tähän. Mä luotan teidän arvosteluihin, dislikeihin ja likeihin. Katsotaan. Kuunnellaan tää biisi. Onks tää se 2018 rappi? Oon 17. Onks tää iskelmää vittu? Mätkä siipii, onpa siistii, ilman siipii, liian diipii, alkaa riipii, lähe hakke vähän siipii, ympäri ämpäri pimeänä tulisi. Oikeesti, mitä täällä on? Mikä arvosana tälle? Mun patsa huutaa, maksa tuutaa, on hirveen nälkä ja hirveen jano, se huutaa siipii. Se tuttaa soodaa, mätkö siipii ja mätkö soodaa. Okei, hei, tiedätkö, tää on se biisi, mihin mulla ei ole mitään sanottavaa. Mulla ei ole mitään sanottavaa tähän biisiin oikeesti. Vovamir Kemuissa, ootteks te valmiit? See, welcome me. Okei. Okay.
ja aatomia ja kuulijoissa. Ei, oikeesti, älä enää ikinä räppää. Mene takas sinne vitu koulun penkille opettelee eka, tiedät sä, laske 2+2 ja sit voit ehkä kokeilla uudestaan räppää. Hei, seuraava, Hessu X Kibi kyselee. Kova, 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 kova. Hää? Kova, kato, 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 kato pallaa. Mä sanon hollaa, hollaa. Joku mesi on kovaa. Minä menin poikaa. Ja minut aina koiraa. Aina vittu mesi uikkaa. Niku, niku, niku kani. Ahti, miksi sä pöllit? Tää oli eko, joka teki räppäs tähän biittiin. Sä voit räppää. Kato, kato, kato kovaa. Nyt tuli yksi hyvä uusi potentiaalinen biisi. Se nimi on Radalla, ja se on tehnyt MC... Radalla, uuuu! Kuin pahalla radalla? Kuin pahalla radalla? Katsotaas kuvaa. Oh, oh shit! Noin pahalla! Jos joku tulee edes, niin mä tiputan se alas. Jos joku rupee pitkulleen, mä pitkulleen takas. Mä panen sun muijaa takaa ja veän sun miestä pataa ja sitten hei, samalla... Ei, ei jatku. Sun miestä pataa! Kuuntele, ainoa joka voi räppää muijien panemisesta on Mahku. Ei kukaan. Siis haluu sun miestä pataa. Siis haluu... Siinä oli tämän päivän biisiarvostelut. Kiitos kaikille osallistujille. Ja hei, mä annan vaan teille, että se rehellistä hyvää palautetta. Älkää ottako tunteisiin. En mäkään ota ikinä teidän palautteista mulle. Mut hei, anyway, pitäkää hauskaa ja pistäkää suomi-rappi ylös. Ylös. Tänne. Pistäkää suomi-rappi ylös. Vuoteen 2019 pitää oikeesti saada kovi juttu. Hei, sanokaa mitä te haluatte seuraava video, niin mä hoidan. Haluatteko te lisää reaktiovideoita? Haluatteko te, että mä valitsen musavideon, mihin mä reagoin? Ja tälleen. Koska tiedätkö, on semmoinen ryhmä kuin... Kuuntele. On semmoinen Facebook-ryhmä kuin Klangi. Siellä he, jengi linkkaa tosi paljon paskoja niiden omiin biisei prokkiksi. Mä kelasin, että niistä voisi tehdä oma arvostelu. Mutta mut okei, mut ei mulla enempää. Jes. Peace out, pitäkää hauskaa. Mä en... Get the fuck out of my face, man!